Hello! Mä sain tänään hypättyä vihdoin Riian kanssa. Tai ei nyt kauheasti hypättyä, mä laitoin 2 esteen innarin, sitten 1 tasaokselin ja sitten 11 ravipuomia peräkkäin. Et aika sellaista jumppameiningiltä nää mentiin. Ja Ria meni tosi hyvin. Se oli vaan alkuun tosi jäykkä, että tuli sellainen olo, kun olisi rautakangella yrittänyt ratsastaa, mutta sitten loppuun kohden se taas vertyi tosi hyvin ja vaan verkkasin sitä tosi kauan ravissa ja silleen ennen kuin aloin tekemään mitään. Ja ravipuomit meni tosi hyvin. Se oli aika innoissaan niistä ja tekee varmaan ihan hyvää senille muutenkin. Ja innareille siltä tuli välillä vähän huonot askeleet, mutta sitten loppuun kohden se tajusi sen idean ja meni tosi hyvin. Että sitten tuli sille 1 kerran, tuli tosi huonot askeleet sinne, mutta sitten se itse korjasi sen ja mä olin tosi tyytyväinen, kun se oli kuitenkin niinku tosi huono lähestyminen muutenkin. Se sai sitten itse korjattua sen, että jotenkin en mä tiedä, tuli kauhean hyvä mieli, kun se on aina ennen ollut tosi huono noiden innareiden kanssa, että kun ei se yleensä suostu edes niihin mennä, tai sitten se hyppää ne molemmat kerralla siinä. Mutta tänään se oli kyllä tosi hyvä ja okseli sujuu yllätys hyvin, koska ne aina sujuu sen kanssa hyvin, kun se tykkää niistä tosi paljon. Ja silloin vaan se inhottavaa, että kun se puskee aina välillä oikealle, että se haluaisi mennä niinku oikeasta reunasta aina esteen. Ja se teki samaa niille puomeille, mutta mä sitten vaan aina suoristin sen. Silleen, en mä tiedä, tänään se oli kyllä tosi kiva ja mulla ei oikeastaan ollut ketään kuvaajaa, niin mä jouduin sitten aina siirtelemään sitä kameraa, mutta saimme kuitenkin vähän matskua otettua. Ja sitten sillä aikaa kun mä korjailin esteitä, niin Riia sai vähän matkustella vapaana maneesissa pitkästä aikaa, mutta ei se kyllä siitä mitään sanonut, että se olisi vaan halunnut mennä talliin koko ajan. Mutta silleen, en tiedä, tänään meni kyllä tosi hyvin. Ja ei mitään muuta erikoista. Mä laittelen ton koosteen tosta sitten huomenna. Nyt hyvää vaan teillekin. Hello!